Mä oon Jontte Valosaari, morjesta. Kameran toisella puolella on Mikko Pekkarinen. Me ollaan tänään Nordcenterissä. Tultiin testaamaan Freem-kenttä ja burgeri. Väännetään teille tästä vielä joku älytön pakettitarjous. Pääsette kaikki vetää tämän saman. Keli on ihan järjettömän makea. Pieni tuuli, mutta lämmin on. Ei ole liian kuuma missään nimessä. On niin kuin älyttömän hyvä golfkeli. Ja kenttä näyttää mielettömän hyvältä. Lähdetään kattoo, mitä tästä päivästä saadaan aikaiseksi ja palataan viimeistään burgerin merkeissä. Ollaan tässä etuisin nelosella Freemillä ja tää nousee kyllä tosi ylös tonne mäkeen. Melkein 3500 metriä. Lippu on tuolla puiden takana oikealla. Kyllä tähän niinku klubituuppari lyödä saa. Ylös mennään ja korkealle. Mut meet sä väylälle vai mettä? Minä? Niin. No keskelle väylää. Niin kuin tähän asti muutenkin. Niin kuin aina. Tyhminkö se? Ollaan väylällä numero 5. Me ollaan sitä mieltä, että tää on kaunein väylä tällä kentällä. Täältä kallion päältä takatiiltä niin aukeaa tosi makeat näkymät. Näkyy merta, näkyy par 3 takana reilu 200 metriä. Täältä saa vähän lyödäkin. Niin ja se käki. Niin, äsken kun tultiin tuolta käki kukku niin paljon, että miettii, ei voi lyödä. Käki vaan kukkuu. Ei vaan pysty. Ei pysty. Mut siikatkaa tätä näkymää. Voisiko ottaa kuppi kahvia ja keksi? Ois. Todellakin. Sitten lähdetään back 9. Freem 14 par 3, 175 metriä. Green ja lippu näkyy tuolla. Vähän on vettä oikealla, mutta sellainen sopiva nasakka ja hyvä lyönti, niin se on siellä. Ei täällä tuule tarpeeksi, niin on pakko heiluttaa ite lippu. Ja ihan tohon kerniin, että ei se mitään. Missä sun boltsi? Mä oon metsissä. Lähettekö et? Ei löydy palloa. Ei. Eikö tää on visuaalisesti aika nätti tää näkymä, mikä tässä on? Ei mun mielestä. Tää ei muuten visuaalisesti oo paras mahdollinen, et ei oteta tästä kuvaa. Joo. Nordcenter, kenttä on Freemi. Ollaan 18. Rundi alkaa olemaan takana päin ja tää 18 on älyttömän siisti. Tää nousee makeasti tonne klubitalolle mäkeen ja päätyy sinne eteen. Ja tässä on muutenkin jo kivat maisemat. Tuolla näkyy merta, näkyy kenttää aika laajalti. Täytyy tästä Freemistä sanoa kyllä, että tää on makea kenttä. Täällä on tosi paljon korkeuseroa, maasto vaihtelee paljon, on merta, on metsää, on kaikkea ihanaa. Tää on hieno. Käy. Nordcenterin ravintola tarjoaa meille tällaisen luomukaritsaburgerin. Karitsa on peräisin Buvikin luomutilalta. Täytyy sanoa, että aika herkulliselta näyttää. Tänne kun väliin kattelee, niin täytyy melkein lopettaa tässä kohtaa kuvaaminen ja rupeaa maistelemaan. Heippa. Heippa. Heippa.